Siihen tulee kuule suuri ja mahtava toriparkki. Meinaatko sä sit kun toi valmistuu, niin meinaatko sä pistää sen autos parkkiin tonne? Rontti hei nyt rinnalla. Se on käytännössä varmaan sen kokoinen, ettei toi jukato sinne mahu parkkiin. Se on tosta noin ei me mennä Rontti sinne. Dias ja transporterimiehet, kun on alle 2-metrisiä ne autot, niin ne mahtuu mikä vaan, mutta kun Ducato on telineiden kanssa 2 ja 3, niin... Onks toi kello nyt 10? Oo. Oh. Siinä on Nissani parkis. On tohon tullut joku liikennemerkki. Noihän on virheellisiä, noi maalaukset tuossa. Missä ne on ne arkeologiset kaivaukset? Hei, siellä on ennakkorattaata parkissa 2, 4, 6, muuta siellä on 1, 2, 3, 4, 5, vittu meni laskuun sekaisin, yli 5. Kato, pörskotti rattaa, ennakkorattaa. Elikkä kotti kärry. Unelmiesi koti täältä. Kato, yritti rakentaa sinne yläkertaa tonne, siellä on ressutettu. En tiedä mitä ne rakentaa siellä. Kato, siellä on lautasantenni nyt ressujen takana. Mahtaa näkyy kuva hyvin. Paistin pannu, ei muuten näy. Kaikki alle 3-metriset on paistin pannu ja ei tueta, saatana. Kyllä. Santa Fe terassi kukoistaa. Vittu, täällä on tää... Täällä on nyt tää saatana sippipuistokin lyöty paskaksi. Milläs tää on tässä kiinni? Kahdella pultilla. Ja vaan, jos menee rikki. Onkohan sinne Veelonin mahdollisuus? Onkohan tänne mahdollisuus tulkia omat mainokset? Siellä on muuten Antti. Omat mainokset sinne, saatana. Voi että meidän sippipuisto. Missä me nyt juodaan sitä vinettoa? Aidan tällä puolella. Tää on kyllä mun mielestä sääli. Siitä lähti hieno metro. Metro lähti ja... Siinä on myllätty. Miten niin tää on saastunutta maata? On tää aika järkyttävää touhua. Tässä menee... No... Jos tästä nyt jotain positiivista pitää etsiä, niin täällä on työllistävä vaikutus. Jotkut saa tehdä töitä, mutta mun mielestä tää on niinku ihan turhaa duunia. Ei siinä mitään. Mikäs tää leikkikalu on? Hieno peli, eikö? Tällästä täällä torilla, saatana. Miltä se nyt vaikuttaa? Erittäin synkälle. Onneksi ollaan nastolalaisia, niin ei vaikuta oikeastaan miltään. Mutta synkältä tähän näyttää. Mutta eikö toi Lahtihan liittyy Nastolaan jossain kohtaa? Niin. Elikkä lahtilaisetkin on kohta nastolalaisia. Niin. Mulla on sellainen tunne, että kohta tulee muuten vettä. Lähetäs käymään Tolvasella, saa. Käydään Tolvasella.